samassa lähdössä. Se on vain mieleen jäänyt. Joskus rouva Fortuna on oivokas. Välimäki, Laine, Salonen. Ja Terhi Salonen menee kakkospaikalle ja nyt taas siirtää Salonen leveätä latua. Sen sijaan toinen Salonen, eli Loimaa Merja Salonen on kolmantena, kärjessä Ilona Laine. Laineen ja Salosen välistä eroa on noin 10 metriä ja jälleen on Salosella onkelmia. Kolmas sija vaihtuu, nyt pyörii siellä toinen Salonen, se on Toyota Salonen eli Anu. Anu, Volkkari Salonen jatkaa, Loimaan kuljettaja ja Eskortti Salonen kakkospaikalla. Kolmas paikalla on siis Välimäki, nelospaikalla Lähteenmäki. Ja kyllä Merja Salosellakin on puskuongelmia tuossa autossa. Edellislähdössä sen jo huomasin, piti pitkään hallussaan suoraan finaalipaikkaan, vaan kyllä nuo kääntymisongelmat sitten tilanteen vei. Laine kärjessä, ja nyt alkaa Salosen Terhillä tilanne näyttämään. Täällä nyt pitää kippata, Emmu sanoi, ja Laine vetää leveäksi. Ja Salonen saman tien päälle tuonne, ja nyt on sitten onkelmaa. Kertaheitolla tuossa tehdään peliä itse jännäksi, ja molemmat leveäksi. Ykkönen ja kakkonen leveäksi, ne olivat kiinni, ja näin sitten tulee sieltä puolestaan. Seuraava palivilkko on Välimäen Eveliina ja Lähteenmäki nousevat sitten jatkopaikoille ainakin toistaiseksi. Tässä lähdössä ei uskalla sanoa ennen kuin ruutulippu koittaa. Elikkä näin 134. Välimäki menee A-finaaliin ja A-finaaliin menee 65. Lähteenmäki.